Omaha Beach. What? Tuma on hellä. Siellä vuori jäi. Kun mulla ei mitään millä ampua sen. Onneksi meillä on toi vitun lentokone saatana, sitä on enemmän hyötyä kuin näistä vitun infeistä tässä käpätässä. Tuo on ihan hyvä juttu. Oi herra, no niin hyvä. Nyt kun vaan tää hoidetaan, niin me päästään tuonne sisälle ja pärjätään siellä paljon paremmin. Kukkulat jäi. Lisää. Saa pysyykö se peikolla? Joo, sekunti. Pehmä. No niillä on ihan perkeleen pitkä spooni sinne P3, mutta... B puolustettu. Hyvä. Oho. 2 Kiväärillä AP. 3. 4. 5 mä tapoin. Oho. No, meillä on respastankki. 6. No niin, siellä lisää sit mä... No mä tiedän, jeppi. Mutta kun nää ei osaa tulla jeesaamaan. 7. 8. On nyt susta kiinni, kun mä joudun viemään. Oi vittu. Puolustettu. Nyt jos te vaan voitatte sen.